Ramo täällä ja tämä on Matka mestaruuteen sarjan jakso 18, jossa toivottavasti mä pystyn edes sen yhden voiton kairaamaan kakkosdivarista, mutta sitä varten mä oon tehnyt tiimiin, tai pikemminkin tuun tekemään tiimiin huikeita päivityksiä suhteessa aikaisempaan, nyt niin sanotusti vihdoin ja viimein. Mulla on tällä hetkellä 100 draftilappua tienattuna tän ensimmäisen minuutin jälkeen, kun tästä Arpe 82 tulee saamaan ilmaisen voiton. Näin. Remo, mitä sä teet? Sulla olisi voinut, sulla olisi vasta niinku eka kierros. Ja se tulee ihan siitä, että jos mä vaan luovuttaisin sen kolmionäppäimestä, niin mä en sillä sais ees sitä yhtä lappusta. Mä en sais mitään luovuttamalla. Ja mulla on nyt semmonen hinku tässä pelata huttia, että mä en ota kolmea peliä lähde vääntämään tossa, vaan otan ennemmin sen yhden draftilapun sieltä pois. Ja näin hetki on koittanut 92 Grossmania varten. Miksi Grossman, miksei Malhotra, koska TV2 Synergia tekemällä nyt tän Grossmanin setin, niin mä saan yhden toisenkin TV-synergiaa kantavan äijän pois kokoonpanosta, joka vie yhden paremman pelaajan pelipaikan pois sieltä samalla. Joten näin ollen, vihdoin ja viimein, tässä on, otetaan koko setti. Ja herra tulee pelaamaan heikoista kiekollisista taidoista huolimatta mun ykköspakkiparissa. No, mun pakistoa nyt ei kauhean mimmonen nyt oo tässä, mutta silti Grossman siitä niin. Tässä on nyt semmonen settipäivä, että mä teen näitä kaksi lisää. Nimittäin tällä hetkellä käynnissähän on täällä vielä 4 päivän ajan tämä face-off-setti. Ja mulla on varusteet tehdä kaksi näitä. Modano ensin. Siinä on ensimmäinen Modano-setti. Painetaan, että koko setti jälleen kerran. Oi, hyvä ajoitus. No jes, toi oli varmaan semmonen trofi, että tekee jonkun setin, mikä on rajoitetun ajan saatavilla kaipa. Tässä vielä kaksi näitä, ja näin on Lindrassikin valmis, elikkä mä pelutan näitä pelaajia nyt toistaiseksi hetken aikaa, ja sitten kun noi setit on mennyt, niiden hinnat varmasti tulee jonkun verran nousemaan, niin sitten mä myyn ne. Ja niistä saa sitten ihan kivasti mitä saa silloin. Ja tämmöseltä näyttää. Ja muistakaa, että sen lisäksi, että täältä tulee Modano, Lindras, niin sen lisäksi, että tulee näitä Master-keräilykortteja, jotka on untradeable, ja joista EA:n mukaan on hyötyä jossain vaiheessa. Nice, 25 tonnia pikamyynti. No, sehän on ihan mukavaa, sitä en tiennyt tässä näin. Mutta kuitenkin. Aletaan päivittele tiimiä. Siinä meni semmoset 10 minuuttia, mutta mä sen hoidin lopulta. Lopulta mulla on päällä 1, 2, 3, 4, 5 synergiaa nähtävästi. Oho, yllättävä, vaikka se nyt ei niin ollut tarkoitus sinällänsä. Elikkäs maalivahdit mä pidän samana. Mä luotan Talbottiin sinällänsä, että kyllä se pystyy siellä ottamaan sitä. Niin kuin kuka tahansa muu maalivahti. Se on ihan semmonen jokaisen oma asia, että ketä se peluttaa siellä maalissa. Mutta hyökkäykseen. Kessel, legendat, Jeff Carter, Max Pacioretty. Että tämmöset VV-synergian investoinnit. Näillä kaikilla on VV sitten plus Nash-pakistossa myös VV siellä. Tämmösellä nyt lähtee. Huomaa, Lindrasilla on molemmat päällä täällä. Se johtuu ihan tästä Grossmanistakin. Silläkin on molemmat päällä täällä. Siis kattoo, että mitä tulee. Mitä tulee käymään. Muistakaa, että nämä mun hankinnat siis ei oo mitään kauhean nopeita, mistä päästä. Siis sinällänsä paitsi Kessel Modano tietysti. Mut kuitenkin, koska mulla on se TV siellä. TV on päällä, mikä meinaa sitä, että kyllä näillä polkee joka tapauksessa. Joten näin. Sitten voidaan hetki tutkiskella, että miten mä oon pystynyt kasaamaan mun pelin sen jälkeen, kun edellinen video päättyi. Kausirekordi kakkosivarassa 5-1-1, elikkä sen jälkeen, kun edellisessä videossa päätettiin 2 peräkkäiseen tappioon, niin mä oon sen jälkeen ottanut 5 voittoa putkeen. Tosin siellä oli jotain onnekkaitakin joukossa, kuten katsotaan tästä 2 jatkoaikavoittoa. Ensinnäkin 6-3-5-0-5-1 sitten, mutta kyllä nää oli tiukassa ja ne vois muuttaa kaiken, että jos näistä molemmista olisi esim. Se tappio sitten tullut. Eli toisin sanoen, mä tarviin yhden voiton 3 pelistä, että mä nousen sinne 1 tästä. Ja sehän periaatteessa riittäisi. Katsotaan, mihin tää tiimi tulee pystymään sen ekassa matsissa. Oh, ja sieltä tulee eka vastustaja. Tässä voi olla taas vaarana se, kun suoralla kommentaarilla vetää, niin menee vähän lataus yli. Se on ihan mahdollista. Kun vielä suomalainen sieltä vastaa. Ai. Mutta mulla näkyy kumpi. No Lindras nähtävästi. Äijällä on Thornton siellä.
Tästä näin pelikäyntiin. Katsotaas siitä läpi, että kyllä ei päässyt ihan sijoittumaan siihen hyvään paikkaan. Ei ihan. Aha, tuli sit jää. Mä kattelin, että tossa oli jotain kummallista tossa animaatiossa. No niin. Nyt siitä niin modaan niin läpi kuin ollaan voi. Ja näin 1-0. Aivan älytön snaippi räpylälle. Modaan ei kavetoja sillä maaliin. Noniin, se on Lindholmi. Se on läpitte, ellei se tuu sieltä maaliin. Ei tullu ja se on 2-0 näin. Oho, kylläpä se tuntuu paljon vapautuneemmalta tässä, mutta siellä on aina se sulaamisen vaara. Talbot ottaa! Se ottaa! Se ottaa vieläkin. Se on ihan yhtä hyvä kuin kuka tahansa muu maalivahti tässä pelissä, koska maalivahdit tässä pelissä on mössöä. Siitä, rebound taktiikka! Näin 3-0. Se on jo 3-0. Kato, mietin, että vasta 2-0. Mä en voi uskoa, että tää on jo 3-0. Mitä sä teet? Ja ei, Modan osaa siitä vielä. 3-0 ekan erän jälkeen on kuitenkin parempaa kuin tässä vois ikinä ees olettaakaan. Kuitenkin kakkostivarien jätkä näyttää semmoselta, että se tykkää pyöriä. Mulla on enemmän maaleja kuin jätkällä on vetoja maaleja kohti. Mistä tämmönen dominanssi oikein kumpuaa? Siitä, että vastustaja pelaa yllättävän huonosti suhteessa omaan tasonsa ja minulla on vain parempia pelaajia. Näin. Pitäis varmaan vaihtaa Floridan halliin. Siellä tulee hienot valoshowt maalin jälkeen. Vähän meni. Nyt tulee kyllä maaliin. Ei, katsotaan Talbot ottaa. Talbot ottaa vieläkin. Oi, ja siitä ohi. Noniin. Nyt on kyllä vaara. Vaaran paikka, mutta Talbot ottaa! Sitten taas Lindraa sit kentälle. Tästä helppo aloitus ja näin. Täältä tulee Kesselin Philip. Joko, ei kun taas 4-0. Taas mä oon jäljessä tuloksissa. Joo, Lindraas keskellä. Perhana kun nää jätkät on hyviä. No niin, Nash pakistossa. Näytäs. Ai. Ja siitä semmonen huijaus, että huuhuu. 4-2-0 toista erää jäljellä. Tämä tietää hyvää. Ja näin Talbot otti läpi ainakin. Ei varmana olisi ottanut, jos mä olisi tullut sieltä vähän ohjaukseen mukaan. No niin, heitä sulut veivit. Ja ei oo totta, se hylätään, se oli maalivan häirintä. Kuulkaa, ihan sama mitä kuka tahansa sanoo, niin tää suomalainen mentaliteetti, että vahingon ilo on aina paras ilo. Aha, se on maali. Eikä oo. Täte vauhtiin Stromsi siellä maalilla Vatanen. Ai se verran päätty siitä. Ja vielä on johto kasvanutkin tässä matkan edetessä. 4-0 johdosta vikaan erää, ykkösdivärin nousu näyttää aika kutkuttavan todennäköiseltä. Totta kai mä jinksasin tässä itteni, jatka voittaa 5-4, vielä varsinaisella. Voittomaali, vikalla, minuutilla. Ai ja 5-0, sieltä Modanolla vaan menee sisään kaikki näköjään. Mitä? Ei. 5-3, mistä hyvästä ei. Tulee kyllä kätisyydet toimikkaa toi, mutta herra snaippas sitten kuitenkin. Sitten mä päätän Modanolla syöttää suoraan. Oi, vastustajan. Lapaan. Ei sieltä päässyt mihinkään, mutta päätän YVL. Ei mene. Maalille. Ja näin PM, koska ei voi sanoa edes rebound taktiikka, koska ei se mennyt sisään niin kuin mä olisin halunnut. Niin siis jos joku miettii, että mikä on PM:n selitys. Nyt tulee paskapylys. Ei toi ollut oikee pylys, toi oli semmonen paskapylys. Jaksasko toikin on varmaan PM, mutta on erilaisia PM:iä. Siis on niinku kaiken näköistä hauskaa! Ja sieltä lisää. Ja peli on jumankaalta 8-1. Mitä tapahtuu? Mitä tää tiimi oikein tekee? Siis tää peli on kyllä älyttömin eka peli uudella tiimillä kyllä ikinä. Siis tästä puuttuisi enää vaan jonkun Grossmanin kosari. Katsotaan, vähän tässä koittaa. Päästäänkö siniviivalle? Oi että, tää tulee Grossman. Oi että, semmoset tiikit. Ei se päässyt sit kuitenkaan. Sit se tulee heti, se menettää kiekon vastaan, jokkaks tulee maali melkein.
Grossman, you fucking deal. Mitä? Kattokan, oi, että Rick Nash eka peli pakkina täällä ja heti taklaus highlighti. On nyt kyllä. Aha. Joo, siinä olisi ollut se Grossmanin paikka. Ei mihinkään, viimeiset sekunnit. Tuon oikein näki menevän johonkin ihan minne sattuu. Ei tullut, kato Talbot. Talbot otti kaikki paitsi sen mahottoman sieltä. Ja joku 8-1. Ja nousu. Ykkösdivarin tapahtui kuitenkin. Kaipa mä tästä pelaan sitten ne kaksi vikaa peliä pois ja hävien molemmat ja sitten on kivaa. Ja kattokaa, tähdissä kaikki jätkät mitä mulla on siellä, niin ne on uusia jätkiä ekan pelinsä pelanneena. Ja kaikilla tasaisesti 2+1. Tästä näin seuraavaa. Mitä? Jaa, tää on kyllä aika kovaa nyt jo. Joo, niin varmaan. Tätä en kyllä usko ennen kuin näen. Team Camel Taves. Myntoon. Ryan Getzlaff. Juu, no paineitahan tässä nyt ei siis ainakaan nyt enää oo, että... Aha, se on maali. No voihan. Reboundilla. No, se tähtäs ylös, niin se ei kuitenkaan yrittänyt sitä, joten voisin sanoa, että melkeinpä, että PM, mutta näin. Niin, mikä on PM:n tarkoitus? Se on aika semmonen häilyvä. Yleensä se kannattaa luetella PM:ksi, jos ensimmäinen ajatus päässä on, että se on PM. Niin silloin. Vaikka sitten jälkikäteen jos miettii, niin jos pitäisi alkaa luokittelemaan niitä maaleja, niin sitten niistä varmaan useampi sitten luokitteltaisiin siihen joukkoon, mutta yleisesti voi sanoa, että maali, joka syntyy semmoisella tavalla, jolla niinku, et sä tarkoittanut, että niin pitäisi käydä siinä tilanteessa, mutta se kuitenkin käy jotenkin silleen, että sit tulee maali. Noniin, sieltä lähtee. Joo, ohjausta tullaan. Tulee Lindros. Vitsi, mikä biisti pitää vaan hallussa siinä. Ja, noniin. Hyvät pelaajat, on hyviä pelaajia tänä vuonna. Tuntuu vaan siltä. Sitten Modano. Mene läpi, syöttö ei mennyt läpi kuitenkaan. Toi oli kyllä vähän toiveajattelua tossa kohtaa. Mutta vitsi, kun on se nopee. Ja se oli siinä eka erä. En oikein sano mitään aikaisemmin. Niin kun käytännössä nolla paikkaa. Nolla. Vaikka kiekon hallintaa kyllä oli ehkä hitusen siellä taustalla, mutta aika huonolta. Näyttää häpi. Ai. Miten noin pienestä kulmasta? Mä niinku katoin tota ja että toi ei oo maalintekopaikka. Talbot ottaa nää snipit. Aha, mikä ihme tossa on, kun tuo mukamas toimii vieläkin. Sinne niin maalille ei vaan nyt toimi. No, divisioonan nousu on varma. No, tää on toinen kierre mennyt. En mä tässä oikein saa mitään paikkoja, että se näytti hyvää ennen pelin alkua. Nyt siellä on, no mitä ihmettä. En mä oikein, vaikka mä ihan hyökkäisellä aikaa laukauksia, niin ei. Näin! Ei oo totta. No. Näin lähellä se Grossmanin maali lopulta oli. Ai, se pisti mailat maahan. Ja se tekee siitäkin. Kyllä tuli taktinen ja vastaan, ei pystynyt vaan toteuttaa tässä. Joo, Modan ohi. Ja sieltä sitten vähän lohdutuspalkintoja. Ei, että tulee mieleen draftin lohdutuspalkinnot tästäkin. Ja näin, 3-2 kavennus yhtäkkiä. No, 3-2 tässä. Kyllä mä hyvän battlen sain aikaiseksi tähän loppuun. 36 sekuntia jäljellä. Otetaan tästä tämmönen aika lisää hauskasti. Aha, bylys ei mennyt. Ja se meni siinä se peli sitten. No yksi peli on vielä jäljellä hävittävänä tässä sitten, että 6-2-1 kausirekordi. Vaikka voitin vaikka mitään, mutta jatkaa oli sen verran Olvela, että kyllähän tästä voittonsa ansaitsi. Eikö säännessäni olekin kuin ikään kuin vain murto-osa siitä turhautumisesta kuulussa kuin edellisessä videossa. Heittelee kohtalaisen hyvän välillä. Mennään kokeilla kuitenkaan. Ja taas joku suomalainen selännefani nähtävästi. Sen näkee kaikesta.
Ducks ja sitten joukkueen nimi One More Year, että näin. Näitä löytyy David Backes sieltä parhaimpana pelaajana. Kyllä tääkin tässä vähän lagittaa. Sota Down ja ykkösketjus siellä. Tässä pelissä otetaan se division mestaruus. Koska tästä 1-0 heti ekalla minuutilla. Tää jätkä tuntuu ihan älyttömältä. Mynttoon, haha. Voi että. Siis se oikeesti se prosentti siitä, että ketkä mut voittaa nykyään, niin, ja ne on suomalaisia, niin se, että kuin suuri osa niistä on mun katsojia ainakin jossain vaiheessa ollut, niin se on ihan älytöntä nykyään. Mä tuun varmaan kuvaamaan yllättävän suuren osaankin noista ykkösdivarin matseista, mutta mä en selosta niihin mitään, mä editoin niistä jälkikäteen. Ja Hass, Päkkäs tekee siitä maalin. Joo, musta tuntuu, että nopeudella tää jätkä voitetaan, jos millä. Ja näin 2-1 siitä. Mitä mä sanoin just hetki sitten? Nopeudella ja suojaus tässä puolittaisesta läpiajosta. Ei voi joku Jaager päästä läpi. Eikä päässy. Ei oo totta! Siis tää on ihan muussia taas. Joo, se oli eka erä siitä 2-2. Juu. Siis tää pomppi älyttömästi koko erään. Ja statsien mukaan hän on vienyt, mutta minä en tuota oikein osta. Taasko? Ei. Siinä! Ei, Morano vetää ohi! Mitä ihmettä? Siis ei voi olla totta. Noin vähän! Minä otan aika lisän. Joo. Joo, botti jäähy. Nyt siitä, menkää, tehkää se. Ja läpi ajosta johtoon alivoimalla. Kaborikko nykyään alivoimalla katos. Niin siitähän se pomppi. Mikä? Oliko se vitonen? Ei se voinut olla, se oli mailasta. Elikkä 2+2 Kesselille oli. Nyt kyllä mennään läpi taas. O, tuu maaliin. Älä tuu ja ota siitä kahden maalin. Tappioasema pelin puolivälissä. Mä katoin, että se olisi ehtinyt saamaan mut kiinni, jos mä olisin vetänyt rystyveivin tossa, mutta koska Vatasella on vaan niin kova nopeus, niin se voi vaan niin kuin nopeudella liuuttaa sen maalivahdin niin kuin, väärään asemaan. Väärään sijoittumiseen. Johtaa sen siihen. Nyt on kyllä kielitaito hukassa. Ainahan se on. Artikulointi on hieman epäselvää ajoittain, mutta toivon, että kestätte sen. Kessel suoraan boksista, älä syrjitä. Aha, Kessel oli kyllä jääputki päällä. Nyt mulle ei enää edes auta noin. Siis alivoimat on kuralla. Kessel ottaa 6 minuuttia jäähyä. On se kyllä likainen pelaaja. Eikö se ollut Marlöö tuossa tilanteessa? Jahas, lämärit vaan uppoo Talbotille sitten. No nuo uppoo kyllä kaikille. Eikö niin? Sitä ei vaan voi estää. Mun pitää laatia semmonen sääntökirja ykkösdivaria varten, koska muuten mä en tuu pärjää siellä. Sääntökirja 1. Alat noob hunteriksi, eli katot maalivahdin statsit aina ennen pelin alkua. Mikä johtaa myös siihen, että sun pitää pistää sun Talbotti myyntiin tämän videon nauhoituksen jälkeen. 2. Sä et pelaa kohtalaisella yhteydellä pelaavia vastaan, koska sä et vaan tee sitä. Mitä? Ei jäähyä. Ei mitään näköjä. Ja oi, Kessel. Kyllä se on semmonen tekijä. Biisti. Päällikkö siis oikeesti pitää vaan itteensä jääboksissa siellä ja vastustaja tekee maaleja. Sitten kun tulee kentälle, niin heittää tästä maaleja vaan siitä. Toisessa erässä tapahtui kummia, kun kerta Johan kahdella maalilla, mutta koska Modano eli no en enää tiedä, ennen mitään ole tehnyt. Kessel on se päähahmo ollut kyllä tässä pelissä toistaiseksi. Vähän tasoittunut statsit, oho. Jahoa huijasin sua. Ai että. Mikä tää Kessel on? Se on ihan maaginen jätkä. Hattrick ja 3 kakkosta ja 3 maalia. Pitääkö sanoa ne kuuluisat sanat? Nousin ykkösdivari jo vielä mestaruudella. Ei oo totta, Talbotti. Miten sulle uppoo noin lämärit? Helposti, mitä täh? Siis... No. Se koittaa tästä lämältä. Kyllä. Melkein meni. Mitä täällä tapahtuu? Jahas, kiitos menetys siitä! Nyt kyllä katsotaan Kessel, koska siis Kessel. Mikä tää jätkä on?
suojaamalla, jätkä vakoittaa nostaa mailaa sieltä taustalla, tossa taas suojaamalla. Ja sitten laidasta läpi taas se koittaa pokettaa siitä ja jätkä vaan venyttää. Noin, ja sitten on modano niin läpi, että ei mitään rajaa, se on 7-4. Nosti ykkösdivari, ja vielä mestaruuden kanssa. Ei se nyt mene, tästä noustaa ja vielä mestaruudella. Sinne noustiin, vielä mestaruuden kanssa. Joo, Modano tulee sit taustaan, kun on hullu. Ja se oli siinä, no niin, ei siinä. Tää oli tää video tältä erää. Joo, että mestaruuden kakkosti lisoana. Edellisen videon jälkeen, mikä oli siis käytännössä vaan yön alhossa rämpimistä. Tässä kivat noin 5 000. Ja siellä on Kessel ykköstähdistössä, ei kun ykköstähtenä tähdistössä. Järkeä sanomisessa ei ole tämmöisen suorituksen jälkeen. Näkemiin tältä erää, ykkösdivarista jatkuu. Siellä pitää keskittyä niin paljon, kun en ole mikään huippupelaaja, niin siellä pitää vaan keskittyä sen verran, että pitää keskittyä. Katsotaan statsit. Jotenka, viime vuonna mä pääsin ykkösdivariin noilla 16 5 tappioilla, tänä vuonna se on 8, eli trendi on laskemassa päin huimasti tässä näin, eli ennen kyllä tiiä, osakkeet on laskussa, no se oli siinä video, loppas.